Tulehapu-hankkeen yhtenä osa-alueena ovat olleet Invalidiliiton jäsenyhdistyksessä järjestettävät tuleklubit. Vuosien 2018–2020 aikana hanke vieraili 32 eri yhdistyksen vieraana sekä tavoitti näin lähes 600 ihmistä. Tuleklubien tavoitteena on ollut madaltaa liikkumisen apuvälineen käyttöönottokynnystä, lisätä apuvälineen ergonomista käyttöä sekä herätellä osallistujia huomioimaan omaa tuki- ja liikuntaelinterveyttään. Tuleklubeissa tutustuttiin kyynärsauvoihin, rollaattoriin sekä manuaalipyörätuoliin. Mietittiin, mistä niitä apuvälineitä oikein saa ja miten niitä käytetään ergonomisesti oikein. Lisäksi annettiin vinkkejä manuaalipyörätuolin käyttäjän avustamiseen. Apuvälineosion lisäksi annettiin vinkkejä tuki- ja liikuntaelinterveyden omahoitoon, ravitsemuksesta, liikunnasta sekä unenhuollosta. Saadun palautteen perusteella osallistujat kokivat tuleklubit hyödylliseksi sekä mielenkiintoiseksi. Monet osallistujat kertoivat oppineensa uutta asioista, josta uskoivat tietäneensä jo lähes kaiken. Myös kiinnostus oman tuleterveyden omahoitoon lisääntyi. Osallistujat kokivat, että he tulevat hyödyntämään oppimiaan myös jatkossa. Vuonna 2020 hankkeessa päädyttiin järjestämään isompia tukea ja tietoa liikkumisen apuvälineistä tapahtumia eri puolilla Suomea. Korona sotki hieman suunnitelmia, mutta kolme alueellista tapahtumaa yhteistyökumppaneiden kanssa pystyttiin järjestämään. Näissä tilaisuuksissa saavutettiin lähes 150 ihmistä. Osallistujat kokivat oppineensa uutta liikkumisen apuvälineistä sekä niiden ergonomista käytöstä, sekä siitä, mistä niitä apuvälineitä oikein saa.